Ei saa. Häh? Mitä se oli? En minä tunne. Mä tulin just tuolta niin. Vassille, että selvitään, kun poliisit ottaa yhteyttä. Joo. Tää on liikunta-alue. Tuolla on kieltomerkki. Se käy kortin päälle, jos se haluaa tää yleensä mopon ajella. Joo. Niin se siellä. Joo. Minä tiedän nää vihiin. Juu. Mä näis viitin tampata vittu vähäsiä lumia ihmiset hiihtää, niin ei tänne mopol tulla ajella. Niin. Eiköhän tää maantietä perkele riitä. Niin. Sitähän minäkin ihmettelin, Niin. mutta... Kyllä tää, enkä minä pikkusia vaan, mutta vituttaa ihan oikeesti jo. Tuossa ruopii saatana, kun siinä on ton verran tampattua lunta ja täällä on satoja ihmisiä hiihtämässä, kun ei vittu oo 100 kilometriä teille muualle hiihtämään. Joo. En mä vittu täällä yötä kuhkia ihan huviksi. Niin. On jääkeitä ja pesiskeitätkin, niin vittu se loppuu. Mm. Tästä otetaan haulikko ja aamu. Mä joudun olemaan linnassa, niin katsotaan kuinka täällä. Kun täällä on kuitenkin näitä maaseudun riittää mettäteitä, sen kun menee tonne 10 kilsaa, niin laskukoon siellä. Joo. Otetaan Tonille, kysytään missä se on.